No niin, jos muistat, taas terve ja tervetuloa tämän Urjavaaran osassa 129 pariin Farming Simulator 2. Ja kiitoksia kommenteista taas ja parista, tai ne oli siellä enemmänkin kuin pari, mutta nämä pari modia ladattasin lisää. Enhanced Animal Systems, eli kommenteista kiitos, ja sitten no, menopeliä suositeltiin, että hommais rinteille, niin tollanen Skidoo summitti. Sitten ladattiin, se on vissiin Polarikseen pohjalta King, mutta se oli myös niin kuin Polaris, mutta se oli niin kuin vanhempi modi, niin mä uskon, että tämä on niin kuin paremmin tehty, kun tämä on melkein vuotta myöhemmin tehty, niin mä veikkaan, että voisi olla parempi. Ei välttämättä ole, että se voi olla hyvin saman ajotouhut ja näin, mutta I don't know, hintaa pelin sisällä tuolla vissiin joku 12 tonnia. 12 300 ja Enhanced Vehicle, Enhanced Animal Addon tai joku mikäli oli se toinen modi, nyt kerkesi jo piru unohtaa, niin saa jotenkin säädettyä. Mä en tiedä, onko sille oma menu täällä. Restrict Automatic Reproduction. Allow Automatic Reproduction. Kumpikohan se nyt on päällä sitten, mistä mä tiedän? Nyt varmaan ei ole päällä. Nyt se niin kuin myy automaattisesti, jos menee yli. Sitten jos laittaa ton päälle, niin sinne mahtuu enemmän ja voi sitten itse niitä myydä, kun niitä syntyy lisää. Mutta joo, siinä on. Tavallaan se pystyy tuottamaan paremmin sit rahaa. Siellä on vähän kariitsojakin. Ostetaan meille. Meidän piti tehdä lomitöitä. Me käytiin tossa menussa vähän. Fuck. Me käytiin menussa. Miksi lumi hävisi? Merit moottorikelkkailut sit. Mä ostan silti sen Skidoon nytte. Hitto. Skidoo. Mihinkään kategoriin? Se on karssi. Se on varmaan karssi. Skidoo summitti. Mikähän värisiä nämä yleensä on? Ja sitten yksi oli tommonen. Jumala, täällä olisi komea. Ai että! Mehän ei nyt niinku teoriassa voida ajaa, onhan meillä lavehtia ja näin päin pois, mutta tässä videossa oli tarkoitus. Ja mitä hitsiä? Me käytiin tää menus näin ja täältä sun rullattiin ja se, en mä tiedä tallensiko se sinne, mutta lumi hävisi sillä kertaa. No. Missä meillä on se lave? Onko se tossa? Joo, mä oon nyt teitä huijannut näköjään. Tarkoitus oli, etten oisi huijannut teitä. Mulla on muistaakseni tällä hetkellä päällä. Hetkeen. Joo, tästä. Näillä on manuaalit. Näin. Tällä menopelillä on vaihteita niin paljon, että mä tuun tästä, kiitos. Menee mun mielestä niin paljon aikaa, kun mä aloitan kaikki odottelemaan. Me nyt kuskataan täällä lavetilla sitten. Pitäisikö viedä jo mettäkoneita pois? Ei, en tää olla. Piru, lumi hävi, noin vaan. Mitä hitsiä? Mä olisin tehnyt lumitöitä. Oh, shit. No. It is what it is. Mä oon nyt pahoillani, mä en tiedä mitä hittoa tapahtui. Voiko se, katoaako ne oikeasti tollalla, onko tää joku bugi, mikä juttu? Mä lataisin edellisen lasta, vai voisiko ne pysyä vai häviääkö ne samalla lailla? Veikkaa, että häviäis samalla lailla. Ois pitänyt ennemmin ne tehdä. Muuten ajatellaan, että ne sitten häviää näin vaan. Joo. Mä oon pahoillani. Mä oisin kyllä tehnyt niitä ainakin vähän, vaikka se. Mä en siis tykkää siitä kyllä.
Mutta mä oon rehellinen, mä en siitä niinku kauheasti tykkää, mutta olisin mä nyt voinut koittaa. Ja En tehnyt tahallani tätä. Tällähän voi vissiin jotenkin... Eikö siihen toiseen moottorikelkkaan oli ainakin, että saa jonkun kärryn. Ui juna. Oisko tässä olla jotenkin... Okei, tässä on tossa kohtaa niinku... Kumman kautta tää lähtee lujasti. Okei, tää niinku... Täällä ei pääse oikein hiljempaa tai... No... Pääsisköhän tällä tonne... Okei... No siis käy järkeä sinänsä, ei siinä mitään, mutta siis... Millähän me tämä saadaan tonne? Mietitään. Onko mulla täällä jotain kuormaa ja traktoria? Olikos mulla valmiina? Onhan siinä kuormaa ja... Sehän nostetaan sinne. Ai niin, tähän vaihtaa ne automaattisesti vaihtaa. No, siinä vähän vaihtaa sitten. Tos on trukkipiiri. On tosiaan taas oikean elämän farmia ollut ja tänäänkin on ehkä jonkin verran, mutta mä ajattelin, että mä nyt ehkä kerkeän kuitenkin tästä semi-aamusta. Kello on 10.30, hyvin aika perus itse asiassa usein varrella jakson kuvausaika. Mut siellä voi tulla hyvinkin puintipäivä vielä tänään, mutta veikkaan, että parin tunnin päästä vasta, niin taaskaan ei kuvata liian pitkää videoa, mutta kuvataan pikkasen, niin joudutaan, mutta... Mutta... Mistäs me tää niinku nostettais? Saako tässä pelissä? Se nyt voi nostaa vissiin... Okei! Painopiste on kysymysmerkki vähän tässä. On Kingmotsista ladattu ja... Sielläkin ihan hyviä modeja yleensä on, mutta kyllä sinne taas... No niin. Vähän piti hakea. Mielenkiintoista paikkaa toi painopiste. Tässä kun mä ton Kubotankin vietyä samalla ja se on polttoainevaunu. Ja tällä nyt alas pääsee tuolta. Hän nyt voi niinku hypäyttää vaikka alas. Hän tuonut on lasku eikä mikään. Yletetäänkö me tuonne laittamaan tuonne oikein? Irti! Noniin. Ei sinne päin. Komiaa. Sitten mä uskon, että me saadaan kyllä se kupota. Onkohan tämmönen toistaiseksi tässä? Meidän täytyy siirtää meidän kalustoa kyllä sit. Jossain, ei nyt kaikkia, koska meillähän on tuossa tuo tarhakin ja näin. Se voi olla, että valmehti olisi jopa täällä. Okei! On mielenkiintoiset nää kollissionit tässä. Oi. Voi olla, että tässä käy helposti huonosti. Olisiko se siinä hyvä? Tai se ehkä hyvä on, mutta pysyisikö se siinä ja näin. Se on nyt siinä. Uskon, että tällä me saatais... Mistä tääkin oli tarkoitus sinne tota... Eli meillä oli jo yksi menopeli kyllä sinne itse asiassa. No tällä voi laskettaa kesällä. Jaksaako tää vetää tätä? Jaksaa. Saakohan noita kavennettua noita? Noita. Kääntyipäs huonosti. Painaa ihan pirusti aika painoa tuosta ja sitten se hinkkaa kai tuolta, ettei ei saa kääntyä kovin lujasti. Olisikohan noita saanut kavennettua, että ei taida muuten mennä. Okei, menee se! Tosi hyvä. Entä kärry?
Jos lujaa mennään, niin ehkä se tulee. Menisikö se pakilla? Näköjään kun mahtuu. Se vois mennä pakilla. No, anteeksi kun nyt ei tehty lumitöitä ja tehdään taas jotain tällaisia tylsiä tyhmiä siirtohommia. Meitä kaikille, kaikkien mielestä on, mutta... Uskon, että tää ei oo mielenkiintoisinta hommaa. Olen pahoillani, olen. Olenko sanonut jo, että olen pahoillani, mutta tuota... Tekin tiedätte, että esim. Maataloudessakin, niin... Kaiken näköistä hommaa pitää tehdä. Ei niin kaikki on mitään mukavimpia hommia todellakaan, kuten vaikka joku... Laakasiilon, tai siis joku saakeli viljasiilon tyhjäys lapiolla sieltä minun mielestäni, niin ja hukkakaureen kitkeminen, niin eivät ole mitään mukavimpia. Tämä ei muuten vissiin mene pakilla sinne ollenkaan. Okei. Mulla on tossa tuo kuormaa ja... Niin. Okei, koitetaan vielä etuperin vauhdilla sinne ja sit aletaan kekkaloitsee. Tämähän menisi 40 kyllä itsessäänkin pystyisi ajamaan ja mähän olisin tällä jo varmaan perillä. Tiedätkö, jos mä olisin vaan lähtenyt liikenteeseen tämänkaan, mutta... Ensinnäkin tää polttoainevaunu on ehkä hiukan liian iso tälle. Yleensä niinku vaikka se niinku koko painoero on näin ja näin päin pois, mutta kun täällä on jo oma massa ja tehot niin pienet, että... Se ei oo niin ok. No vitsi. Mut se ei vissiin nouse sit kuitenkaan. Mä saisin kyllä autettua tuolla valmetilla sen sinne ja mä nyt sen kyllä teen, koska se nyt pääsi jo noin likille ja... Ja näin. Mä en usko, että enää tulee lunta. Piruu. No, ei siinä. Siinä auta kuulkaas itku markkinoilla. Oxpo Back on sillä, että on muuten kanssa tänne päälle. Sehän on muuten huomenna sitten kaikille saatavilla ladattavissa, jos vaan on löytyy Season Passi 2 tai ostettu Oxpo Back DLC tai ostaa sen, niin voisin koittaa muistaa laittaa linkkiä kuvaukseen tai jotain ja näin. No niin, sehän meni sinne. Eihän siinä ollut mitään. Tämä on vähän tällainen lastauskoneena. Täällä päin. Saa itse kauppakin käyttää. Ei kaupallakaan aina ole mitään uusimpia koneita ja laitteita, vehkeitä ja vekottimia. Siitä sidonnat ja... Koske vielä valo päällä. No niin. Tässä ei kyllä ole kummoisesti valoja tähän. Oh, mä yritin irrottaa vahingossa. Miksi tähän on oikeasti enempää valoja tähän? Pitkät ja... Okei, huonot on valot tässä. Sitten näin ja ei muuta kuin. Ei muuta kuin. Let's mennä. Taas ollaan rekkapainailees. Vähän tälleen. Ne on heti tuloa paljon enemmän näitä logistiikkahommia kuin. On siirtymään hommia ja onhan täällä nyt paljon nätympi. Nätympi mennä vielä monta kerralla näin, kun siis semmosia hitaita, vaikka tuohon nyt on vähän tuota lastaushommaa, niin... Vissiin vähän liian sisältä koitin. En mä tiedä, tuleeko sieltäkin tää. Kierretään täältä kauempana, niin. Onko on puoliperävaunu, niin sen tota...
oiko ihan jumalattoman laittoman paljon. Ei hyvä sinänsä. Ja OBS ei ole muuten enää kaatunut, mutta niin Game Capturen kaikkialta pois. Niin se nyt kaiketi ehkä se syy sitten. Plus mä oon tietty myöskin asentanut sen niinku... Vähän niinku sen niinku uudestaan. Kyllä mielestäni. Tänne. Nyt sitten. Ei juman kautta liikenne. Äläkää nyt piippailko. Nyt sitten voisit mennä siitä välistä. Menisitkö vaikka pois siitä? Jep! Kiva. Joskus oikeassa elämässäkin harmittaa liikenne. Mut kyllä se täällä pelissä. Mun mielestä se niinku harmittaa yleensä aina. Yleensä niinku aina. Se vähän niinku harmittaa. Joo, any day. Nyt. Yes. Ei ketään ja... Tänne. Tota. Tossa olisi lingot ja kaikki tosiaan. Vehkeet ja vekottimet. Äksätään siihen. Liinat. Eiku. Mitä olikaan liinat? Tuossa. Liinat pois. Annetaan tämän olla vielä käynnissä. Otetaanko tämä ajaa tästä ensi alta pois? Huoppaa! No niin, ei siinä ollut mitään. Vähän ei ehkä kauhean paljon ylimääräistä, kun ei muka lumia näy, vaikka lumia täällä piti olla. Tää voi olla tässä. Nyt me voitais teoria niittää tätä. Niin joo, mitäs kaikkea meillä oli siihen liittyvää suunnitteilla? Kerkiä unohtaa, kuvailee näitä niin harvoa. Jotain niinku... Sanoit siitä, niitetään ja saadaan siitä niinku teoriassa satoa siinä. Vois viljellä niinku rehua teoriassa. Mut siinähän oli, meillä on joku rajoite, että me ei saada lannoittaa sitä, elikkä saatais teoriassa huonompi sato. Semmonen voisi olla ihan jees. Täällä voisi olla tällainen. Tonne ylös voisi saada muuten kans joku polttoaineen täyttö. Täyttö honmelia laittaa. Tää voisiko se olla tää alhaalla? Onko se alhaalla vai ylhäällä? Container. Niin, naftan asua. Eli sehän säilytystilaa. Se voisi olla täällä ylhäällä ehkä kuitenkin. Missä se olisi? Siinä on hyvä. Silloin tommonen pohja, siinä on katokaas, jos jotenkin vuotaa ja näin päin. Siitä menee... Siinä on suojahommat ja... Näin se tota... Joo. Tässä kyllä vissiin olla myös täällä alhaalla, mutta. Peru nyt kun jäi, nyt jäi ne lumityöhommat. Tässä muuta me tähän vielä tarvittais. Täällä pitäis vissiin vähän joku puu, tuo yksi puu pitäis tosta vissiin vielä kaataa. Ei jaksaisi enää tuota puuhommaa jotenkin, ei yhtään, ei sitten yhtään. Mä odotan niin kevättä, että päästään kevättöihin. Ja sinänsä, mutta kun Urjarinne... No, kohta me saadaan niinku tosiaan ne rahat. Rahat sillä lailla, että on taas vaan omia meiningsejä. Mutta Urjarinne-keskuksella on käytössä tämä meidän... Oho. Okei. Näitä logistiikka-ajoneuvoja. Täällä saisi olla enemmänkin säilytystilaa näille isommille autoille.
Tässä me näitä säilytään. No onneksi meillä on tässä tää levennys. Mutta... ehkä meillä on toi hakeautokin, sekin pitäisi johonkin saada mahtumaan. Ja... nyt vähän mennään täällä tälleen pujotellaan. Onneksi ei tule autoja. Niin. Eikö ole liikennettä, niin ketä me häirittääs. Niin, se on näin. Näin se vaan menee. Tämä tänne johonkin jotenkin jemmahan. Hyvä siinä. Tosi hyvä. Missä napissa mulla on noin tuossa noin hätävilikut? Eikö siis majakat? Niin, täältä tää hakeauto. Onko siellä yhtään haketta? Onhan meillä. Piru, onko se saakeli... no on se onneksi tää nupissa eikä kärryssä. Paljon enemmän näin päin. Ehkä pitää tästä pakittaa tonne. Oi. Nyt menee muuten liikaa. Niin pitää niinku puoliperällä pitää tehdä niin nopeasti niinku aina tavallaan korjausliike. Ei saa niinku liian jyrkkiin laittaa. Sen mä oon niinku oppinut puoliperästä. Korjausliikkeet täytyy tehdä hyvin nopea. No se meni niinku just miten meinasin. Ei siinä ollut mitään. Käydään näemmäs myyntiin nämä, ettei tuu omiksi rahoiksi ja. Mitäs meillä sitten olisi vielä? Hitto, me ollaan 21 minuuttia pelattu, kuvattu, enkä tuntuu, että on saatu mitään aikaa, mutta onhan tässä nyt toisaalta, mutta... olisiko se lavetti pitänyt ajaa muuten? Mehän oltais se lavetti voitu ajaa. Niin. Meidän pitää tosiaan lisää konehallitilaa tehdä. Pitääkö seuraavassa osassa tehdä? Pahoittelus nyt tosiaan, kun ei ollut... me voitais muuten kärry jättää johonkin. Me ei ehkä kärryä muutenkaan enää niin tarvita. Riittäisikö pelkkä nuppi tälle? Riittäisikö meille pelkkä nuppi? Niinku urjarinteille. Mitäs sanotte? Pitääkö vaan nuppi vai pidetäänkö kärrykin? Säilytystilan kannalta. Toki nuppihan voi olla itse säilys vaikka täällä. Mehän voidaan laittaa tää tänne nurkkaan varmastikin. Vaikka joo, tää on teoriasta tätä kaupan, mutta oikeastikin näitä kärryjä pidetään ties vaikka missä ja mitenkä vaan, kun on saatu jotenkin lupaa ja en tiedä. Me voidaan tää tänne nurkkaan koittaa peruuttaa. Olisiko se siinä tosi hyvä? Se on oikein tosi hyvä siinä, mä luulen. Komiaa! Sitten tyhjetään täältä tuota. Hetkinen, näin. Aha! Valo. Nuo. Sieltä tyhjäksi. Me saatiin melkein 9 miljoonaan tuo. Tämä tiliitys. Tämä kiinni se pressu siinä ylhäällä vai ei? Piru tuli pimiä. Pääks tämäkin nyt jättää kuitenkin tänne? Laitetaan tää tänne kärryn viereen. Näinkinhän niitä säilytetään. Tää on paljon helpompi sitä paitsi laittaa tänne. Se siinä hyvä. Hän on siinä komiasti. Joo. Komiaa.
vakuumia. Pitäis meidän tulla täältä hakemaan puimia. Niin joo, tosiaan rakentaa sitä hallitilaa. No seuraavassa osassa sitten vähän semmoista landscaping-tyylistä. Piru, onks täällä... Ui juna! Kikkuhillampaita kartsuja! Onks näitä täällä muuten ilman tätä modia? Vai tuleeks nää tuolla enhanced animal modilla? Täällä on vauvaeläimiä. Vauvaeläimiä. Ai nää! Ai että! Täällä on täällä tällänenkin. Ai että. Ai että. Älä syö mua. Älä syö mua! Mä en oo syötävä. Mä en oo syötävä. Älä minuu syö. Ui että! Apua. Hälytys. Ei vaan. Tässä vesitilanne. Jäässähän se. Jäässähän se. Ruokatilanne. Kukaan ei nyt sit karkaa. Mut on siinä vissiin niinku vettä. Mut laitetaan nyt vähän lisää. Menihän siihen aika paljonkin kuitenkin. Sujuu. Mutta mikäs tää food-tilanne? 1200 ku... Joo. No siinä ei oo tällä hetkellä paalia, mutta ei se haittaa. Kyllä siinä... Siinä ei oo hätää, ei mitään. Tää ei oo tällä hetkellä tuotannossa, koska on vielä talavi kuitenkin. Täältä voisi sitten kuskata aika paljon koneita pois. Ainakin ne, jotka ei muutenkaan tänne mahdu, mutta siis ei täskään nyt varmaan haittaa säilyttää. Et ihan meidän tonttiahan tämäkin, mutta siihen puimurin me voitais ottaa sinne nämä ruiskut. Ton kärryn. Tämän jyrän. Valtran kuormaajan. Että meillähän on täällä muuten tulossa rypsiä ja näin päin pois. Mutta ei mitään, ennen kuin tehdään tästä taas yli puolen tunnin videota ja liian pitkää kaikille, niin mitsikin tää kuittaa tämän videon osalta, ei kaikille, mutta joka tapauksessa me nähdään ensi videossa ja missä eikin nähdäänkään. Pane peukkois tykkäsit, me nähdään hei ensi videossa ja missä eikin nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi moi moi, piu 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 piu, moro, kiitos kun katsoit. Moikka, mukavaa alkaa.